ehkä kyllä mulla ehkä ainakin se ensimmäinen reaktio on se, että vaikka ihmiset ei tietäisi, kuka tän on tehnyt, niin ne vois ehkä niinku sanoa, että hei, tää tossa on Jesse ja Aleni. Me ollaan ylpeitä molemmat soundistamme, että väittäisin, että yhden tahdin kuuntelun jälkeen tietää, kuka soittaa pianoa ja kuka laulaa. Musta tuntuu, että eniten se kuulostaa ja näyttää meiltä silloin, jos me annetaan sille se semmoinen, että se jää vähän auki. Että sitten se tulee semmoisena pihalla, kun se tulee sillä hetkellä. Kyllä. Sumuinen. Eteerinen. Räiskyvä. Punainen. Vyöryvä. Tippuileva. Pirskahtelija. Tuulinen. Eikö se tullut jo kolme? Ei, mutta kaksi. Mä sanoin kyllä kolme. Se on kaunis kappale ja korostetaan sitä kauneutta. Hosianna, Davidin poika, kiitos.